Tervehdys! Nyt reppuni jupiset, riimisi rupiset. Juuri kun olimme toipuneet pääministerin mediakohusta ja repusta, niin näyttääkin siltä, että uusi kohu syntyi siitä, kun hän leikkasi tukkansa. Tämä nyt vallan merkillistä menoa on. Kuinka monella tavalla oikein sosiaalidemokraattinen pääministeri voi väärin tukea kotimaista pienyrittäjätoimintaa ja vieläpä kotikaupungissaan? Aikamoista. Mutta tekee se hallitus toki muutakin kuin ostelee reppuja ja käy parturissa. Tällä viikolla pantiin vauhtia koronapassiin, jonka valmistelua nyt suorastaan kiirehditään. Ja kirvileuvat tietysti ovat jo keksineet, että tämä on nyt se koronapassi, joka olisi auttanut pääsemään kaikkiin viime kesän tapahtumiin, jos niitä ei olisi peruttu. Voi siis ihan aiheesta kysyä, että olisiko valmistelu edennyt nopeammin, jos se olisi käynnistynyt jo keväällä, mutta toisaalta rokotekattavuudestahan tässä lienee kyse ja siinä mielessä onkin aika merkillistä, että torstain sosiaali- ja terveysministeriön viikoittaisessa koronatilannekatsauksessa selvisi, että maassa on yhä 800 000 totaalikieltäytyjää, jotka eivät ole ottaneet ensimmäistäkään rokotusta. Joten herää kysymys, missä pommisuojassa he aikovat piileksiä tai millä tavoin he aikovat osallistua tähän yhteiseen talkootoimintaan. Nyt kun Uudenmaankin rajoitukset puretaan, niin alkaa varmasti Matti Myöhäisellekin selvitä, että yhteiskunta meinataan ihan todenteolla aukaista ja vielä aika piankin. Näin ja lopun aikoina ihmisille tarjotaan tietysti kaikenlaista rohtoa. Ja nyt on tyrkytetty muun muassa sellaista kuin Vaccinium vitis idaea ja sen sukulaista Vaccinium myrtillius. Ja viekoittelevasti kauppanimiksi näille on laitettu puolukka ja mustikka. Venäjällä pidettiin vaalit, jotka eivät suuresti yllättäneet eikä sekään jaksa enää hirveästi yllättää, että Suomen entiset kommunistit tukevat Venäjän nykyistä äärioikeistoa, mutta se jaksaa tietysti pikkusen edelleen hämmentää, että miksi Suomen kommunisteille on niin valtava ongelma se, että Venäjän vaaleissa pärjäävät Venäjän kommunistit. No, Venäjällä on muitakin vaaleja tässä viikonvaihteessa, nimittäin nyt kun Kale Kummola ja René Fasel jäävät pois kansainvälisen jääkiekkoliiton johdosta, niin sinne pitäisi uusi ykkössatraappi valita. Suomalaisille tutuin kaveri lienee Rauman Lukon maalivahti Peter Prisa, jolle ikimuistoisesti 92 MM-kisojen välierien rankkarikisan alkaessa Timo Jutila kävi korvaan huutamassa, että kohta tulee! Ja niin, tietysti tulikin. Onnea kaikille tätä tärkeää virkaa tavoitteleville henkilöille. Mutta siitä ei päästä mihinkään, että tässä viikonvaihteessa Tampere kaikista maailman paikoista on pesäpallon Suomen mestari. Siihen ei auta se, vaikka kuinka huutelisitte siellä, että väärä. Pysykää turvassa.